Lauannut tiukka vääntöhän se oli, mutta saatiinhan siihen sitten draamaa vielä lopuksi. Vierasjoukkojen pelaaja, puolustaja Juho Pirtioki, miten sä näit ton pelin? No, meidän puolesta alku oli vähän hakemista. Oli paremmin pelin mukaan ja se jatkettiin just ihan ok tokalla puolella ja alkuun mihin jäätiin. Saatiin luoda paljon maalintekopaikkoja. Tällaista futis on, että kun ei siitä tehdä paikoista, niin kaverit tekee ja teki kyllä ihan hyvällä prosentilla. Kaikki kun ihan heille puolesta. Miten sä oman pelin? Näin. Miltä se tuntui? Ihan ok peli, että ei mitään ihmeellisyyksiä. Ehkä vähän toinen maali, vähän tyhmästi pelattu siinä itseltä, ja että pääsi kaveri vähän karkuun, mutta muuten ihan jees. Siinäkö tuntemuksia? Siinä päällimmäisenä. Mites päävalmentaja Kari Marttonen, oliko tulos oikeutettu ja miltä se tuntui? Miltä se näytti valmentajan silmin tuo peli? No, tulos on aina oikein, että sille voi mitään. Onnittelut Kemille. Mielestäni, kuten Juha tuossa sanoi, niin ammattimaisesti otettu 3 pistettä. Kyllä niin kovaa vääntöä, haastava pelata kyllä kuin täällä Kemissä, mutta kyllä samanlainen fiilis on kuin on Juholla, että semmoinen 25-30 minuuttia oltiin vähän vastaanottamina ja sitten se viimeinen vartti mun mielestä niin eka puolella päästiin peliin mukaan ja saatiin juonesta kiinni ja pystyttiin kyllä niin luomaan sitten niin siinä eka puolella lopussa kuin sitten taas toisella puolellakin niin ihan tarpeeksi maalipaikkoja, että oltaisiin se 3 pistettä täältä pystytty saamaan, mutta niin, tulossa se maalintekokisa ja Kemi teki 2 mutta pystyttiin vain 1 maali tekemään, ettei ei siis sen kummempaa. Tiukka tasainen vääntö, jossa molemmilla kyllä oli paikkansa. Kemi nyt sitten tänään se 3 pistettä. Oliko siellä sun mielestä kentällä ja joukkueessa onnistujia useampi joku tietty pelaaja? No ei, kyllä me koitetaan jalkapalloa pelaa joukkueena ja kun joukkueena onnistutaan, niin kyllä siellä nousee sitten yksilötkin esille. Joo, ei vaan tänään pystytty sitä 3 pistettä ottaa. Katsottiin tuossa ennen peliä, että teillä tuo vieraspelisaldo on. Ettei ole kauheasti voittoa tullut. No varmaan samaa tilastoa mäkin on katsoa. Olisiko mitään syytä, mistä se johtuisi, että nimenomaan vieraspelit on ollut hankalia? No, en mä tiedä mitä mieltä sä oot. Emme tänään huonoa peliä pelaa. Mutta varmaan se on yksi pointti on siinä, että kun Haka tulee vieraisiin, niin kyllä se niin varmaan sytyttää aika monen kotijoukkueen. Ja tietyllä tavalla ehkä vähän liian niin pehmeästi ja liian kiltisti pelattu näitä niin vieraspelejä. Kyllä semmoinen vähän niin kuin tappamisen meininki kun katsoo, miettii niitä maalipaikkoja, mitä tänään oli että kyllä siinä niin olisi vaan pallo pitänyt pussiin laittaa eikä niin siirtää vastuuta kaverille, joka oli sitten taas vähän ehkä huonommassa paikassa, huonommassa tilanteessa. Mutta kyllä me sen perässä ollaan koko kausi tässä oltu, että löydettäisiin se oikea tapa valmistautua ja oikea tapa pelata vieraskentällä, että niitä voittoja oltaisiin saatu enää. Kiitos. PS Kemi, number 22, Sasa Joe. Yes. How did you see the game? How I did see it? Well, this was a very difficult game for us. In this moment, Haka is one of the best teams in this league. They are in very good form. They are a very good team, and I want to say thanks to Haka team for a good fight, for a very good game. I see this game like if you are fighting like 90 minutes and if you try to earn something, the God give you that little bit luck to score in right time. I think that we were like that our desire for win was a little bit bigger than Haka's team, and
that was like a crucial thing. Yes. And what about yourself? I need to say that this was one, how can I say, like maybe the most passionate and like hard, hard game for me, because I was in a little bit difficult period last 1 month because of injury, and this game was like crucial for me. And this goal, what I scored, is maybe the most important goal that I scored in my life, and I'm pretty satisfied because I think I showed today that this injury wasn't affect on me like too much. I just need to get my fitness back, and I think I can help these guys again. But I think that you are good forward because you have one chance and take it. Yeah, thank you, thank you. My statistics are I don't know if I can say like brilliant, because I shot like 16 times this year and I scored 12 goals. So I don't know. I just hope that I'm gonna continue like this. We hope so too. Yeah, thank you. Hyvä. Meillä kääntyvää ilman. No niin, kotijoukkueen valmentaja Jari Ooman. Se oli tiukka taistelu, mutta eikä ihan, ainakin voisi sanoa, että siis ihan parasta peliä, mitä tänä vuonna ollaan täällä nähty. Mutta siitä huolimatta 3 pistettä, sehän kertoo joukkueesta aika paljon. Joo, kertoo. Toivottavasti kertoo, että kyllä todella vaikea peli, että Hakamo huomattiin, no eka peli oli vaikea, sitten Valkeakoskella oltiin kyllä sillassa silloin oikeastaan koko peli ja päättyi 1-1, mutta tosi tyytyväisiä siihen pisteen. Me tiedettiin, että tämä on Hakamo kova joukko, että me joudutaan onnistumaan kyllä hyvin, että pärjätään. Ja tänään me ei onnistuttu ihan oikein, että oli hirveätä tietenkin nyt kun eka kertaa sovitettiin Sasa ja Krisikin tuohon yhtä aikaa kentälle. Ja se on aina sellaista pientä hakemista, kun sitten joutuu, että 10 paikalla, että kuka sinne pelaa, onko Sasa vai, ja tietää, että Hakan keskikenttä on kuitenkin sellainen pelaava keskikenttä, joka pyörittää hyvää rotaatiota sen keskellä. Niin vähän oli vaikeuksia siinä, ja alussa meillä oli muutama hyvä chanssi, mikä joskus menee ja joskus ei, ja nyt ne ei mennyt. Muutamat vitosepiivalta vetopiikulta, mitä tulikaan paikkoja. Mutta sen jälkeen kyllä Haka oli välillä hyvinkin pelistys mukana. Mutta niin kuin pelissä aina, niin maalit ratkaisi ja nyt ne meni näin päin meidän onneksi. Että täytyy olla todella tyytyväinen tästä 3 pistettä. Mutta se kertoo tosiaan jotain, että me pystytään niin vähän ehkä heikommallakin pelillä kuitenkin voittaa Hakankin tasoinen joukkue. Niin kyllä me ollaan varmaan niin tällä ykkösen tuttu ihan hyvällä rytmillä ja ryminällä. Oliko kentällä, tietenkin niin kuin Kari Marttonenkin sanoi, joukkueen peli, mutta oliko siellä onnistujia sun mielestä? No, yksittäisen Davidin pelasi topparin, kun Felix oli pois, niin pelasi todella hyvää peliä. Raiha Aleksi alun pikkusen Haparonin jälkeen niin hyvä vasempana pakkina, että vahvasti tulee pienenä kaverina palloihin ja peleihin. Mutta on meillä vielä paljon tekemistä, että tässä on kuitenkin vielä monta muuta peliä jäljellä ja pitää meidän kehittää omaa tekemistä. Se tuo joukkueenjohtaja Arto Hakala tuolla sosiaalisessa mediassa tykkää laittaa Kari Tapion juna kulkee. Hekuttaa sillä, niin mitä sä luulet, mihin Peskemin Kingsin juna kulkee 7 peliä jäljellä? No, eteenpäin se kulkee. Nyt just sanoin pojille tuossa, kun oltiin kopissa, että muutama tunti saa tätä fiilistä taas juhlia, mitä nyt saatiin tästä Hakasta. Ja seuraavan viikon lopun Turku-peli on mielessä sitten huomista lähtien. Ja sitä lähdetään painetaan. Mä mietin sitä seuraavaa peliä, mietin kyllä pätkääkään, että mitä sen jälkeen tulee tapahtumaan. Ei me hirveän pitkälle tämä homma mietitään nyt. Ehkä mä mietin jonkun verran, pojat ei saa kyllä miettiä yhtään. Fokus on aina seuraavassa. Aina seuraa. Tämä viikko mentiin täysillä Hakaa miettiessä ja nyt se on tietysti tämmöinen niin lopputulos on nyt tässä, mitä ollaan tämä viikko tehty ja sitten lähdetään taas uuteen elämään. Hyvä näin. Onko kysymystä? Joo,
Rootsi, niin eikö sä lähtenyt 4-4-2 puhtaalla alussa? No ei me ihan puhtaalla, että Sasa vähän Vähän alempana siinä oli joo. Mutta se muuttui sitten enemmän semmoiseksi vielä sinne normaaliin. Joo. No. Sitten vaihdettiin Juissiin kentällä. No. Sasa, what about your knee? Is it okay now? Yeah. Did you watch the game? What do you think? It was but your head was all. What? Your head was Yeah, all. my head is always good. Ootsi, niin milloin tuosta hiivatti tulee? Kuinka kauan sillä menee siellä? No toivottavasti seuraava peli. Seuraava peli. Toivottavasti. Entäs missä Tyse on? Tyse on ollut kipiä koko tämän viikon, että viime reissulta tuli väkeä. Vai flunssaa? Joo, että nyt oli jo tulla niinku, että ihan, mutta ensi viikolla mukaan. No. Miten sitten Hakala, Kari, onko enää nousumahdollisuuksia kautta putoamismahdollisuutta taistelua ei tarvitse enää käydä, että onko minkälaista loppukautta? No ei, kyllä meillä tavoite on voittaa jokainen peli ja katsoa sitten, että mihin ne pisteet riittää, kun kaikki pelit on pelattu. Kyllä se viime kausi varmaan ykkösessä näytti sen, että loppuun saakka kannattaa pelata ja kerätä niin paljon pisteitä kuin mahdollista. Sen muuta kysymyksiä, kiitoksia. Tsemppiä Hakalle loppukauteen ja kotijoukkoille totta kai. Tsemppiä kanssa. Tää hyvällä teholla mukaan. Kiitos, että tulit. Thank you.